strike a chord. Let the young and the old dance. Strum the horn, blow the horn. Come and join in the chorus. Glad tidings of great joy. Tässä näin ne fleekot. Näin lähti jalkapallo, pävi. Ja sydämiä. Tarkoittaako se rakkautta? Joo. Ihan. Nyt siitä on noin 2 viikkoa, kun mä aloitin kirjoittaa joka päivä jotain. Ja välillä se on ollut tosi vaikeaa, että mä en ole löytänyt mitään, mistä kirjoittaa. On tuntunut vähän niin kuin hölmöltäkin, että no nyt mä kirjoitan vaan tähän tämmöstä ja tämmöstä. Mutta mä oon tehnyt sen joka päivä. Joku kerta mulla on tullut hirveästi tekstiä ihan päiväkirjamaisesti. Ja joku kerta on ollut vaan joku iskulause jostain elokuvasta tai kirjasta, mikä on jäänyt mieleen. Ja nyt, mikä tää aika on mennyt, niin tää on tuonut jo paljon hyvää. Mutta en osaa tietenkään sanoa, että musta tuntuu, että mä oon nyt jo luovempi, mutta kun on myös joulun aika, mikä on mun mielestä tosi ihanaa aikaa, mä rakastan joulua, niin se lisää mulla aina myös luovuutta, niin en osaa sitten sanoa, paljonko toi kirjoittaminen on siihen vaikuttanut, paljonko toi joulun aika, mutta tuntuu kuitenkin, että siitä on ollut hyötyä. Ja yksi asia, mikä mä kirjoitin, mikä mulla heräsi ajatuksena, kun mä katsoin yhtä elokuvaa, oli se, että miten mä ennen aina etin tekosyitä ja syitä muista, minkä takia mä en pysty tekemään vaikka hakemaan tonne kouluun tai tekemään tota asiaa tai mä en pysty koskaan alkaa urheilemaan ja et koska mulla on tämmöstä ja tämmöstä. Mä koko ajan etin syitä, minkä takia ei. Ja yksi, mikä mua olisi hirveästi harmittanut, jos mä en olisi tehnyt sitä, oli näiden videoiden aloittaminen. Siitä nyt on kohta 6 vuotta, kun mä tein ensimmäisen videon ja mä pelkäsin hirveästi. Mua jännitti kauheasti, että miksi enhän mä osaa kuvata, enhän mä osaa editoida, eikä enhän mä oo mitenkään kai näyttävä, mitä mulla on niin kuin annettavaa. Mut sit kun mä nautin siitä niin paljon, niin mä halusin kuitenkin tehdä sitä ja mä ajattelin, että mä haluun jakaa sen myös muille, että mitä kaunista mä näen tässä maailmassa ja mistä mä tykkään ja mun ajatuksia. Et sit joku katsoo tai sit ei katso muu kuin äiti ja pari ystävää. Mutta mä oon niin iloinen, että mä ryhdyin siihen. Mua hävettää hirveästi, kun mä katson niitä mun ensimmäisiä videoita, mutta se ei ole paha asia. Mun mielestä se on merkki siitä, että jos mua nolottaa hävettää joku, mitä mä oon tehnyt ennen, niin se tarkoittaa sitä, että ehkä mä oon oppinut jotain tässä matkan varrella ja kasvanut ehkä ihmisenä tai kehittynyt, jos se nolostuttaa, mitä mä olin ennen, niin mä en pidä sitä pahana asiana. Ja olen onneksi itse vastuussa tästä omasta kanavasta ja voin piilottaa ja poistaa jotain, jos haluan. En ole vielä mitään poistanut, mutta olen piilottanut mun ensimmäisiä videoita, koska en pidä niitä enää omana, niin kuin että se olisi se, että mitä mä ajattelen nytten ja mitä mä tunnen nyt ja mitä mä haluan tuoda nytten. Mutta mä oon niin iloinen, että mä ryhdyin tähän, vaikka mua pelotti just se, että kun mä koko ajan keksin tekosyitä, miksi en. Ja mulla kesti pitkään ennen kuin mä aloin julkaisemaan niitä siitä, kun mä oikeasti aloin kuvaamaan niitä. Mutta onneksi lähdin, nyt mä katsoin just tuossa tilastoja, niin mun videoita on katsottu jo yhteensä yli 600 000 kertaa, mikä on yli 500 000, ja se on ihan hirveä summa. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että siellä on jotain, jotka jaksaa katsoa mun videoita, koska mä nautin näiden tekemisestä. Tää on mun se juttu, mä tykkään kuvata, mä tykkään editoida, mä tykkään laittaa nää tänne, mä tykkään jutella teille. Niin kuin mä oon kertonut aikaisemmin, että mä oon introvertti, mulla on tosi vähän ihmiskontakteja mun oikeassa elämässä. Mulla on muutama hyvä ystävä, ketä mä tapaan. Aika harvoin niitäkin, mutta tapaan välillä. Mutta mä en kaipaa semmosia ihmiskontakteja hirveästi, mutta tässä mä tykkään. Mä tykkään olla vuorovaikutuksessa teidän kanssa. Musta se on kiva, kun te laitatte mulle viestiä ja kommentoitte. Ja yksi asia, muistakaa aina, jos te haluatte tehdä jotain teidän elämällä tai teistä tuntuu, että te haluatte muuttaa jotain tai te ette ole tyytyväisiä, niin silloin teidän pitää
jos te ette halua, että elämä jatkuu sellaisena kuin se on nyt, niin teidän pitää muuttaa siitä elämästä jotain. Ja se on tietenkin itsestään selvää, että niin pitää tehdä, mutta aina tulee joku teitä arvostelemaan tai sanomaan jotain pahaa tai kertomaan, että te ette onnistu tai nauraa teidän yrityksille. Mutta muistakaa, että ne, ketkä nauraa teidän yrityksille, on niitä, jotka itse ei uskalla tai ei pysty tekemään jotain tai ei jaksa nähdä vaivaa. Ei ne, jos sä haluat menestyä, niin ei ne, ketkä on miljonäärejä, tuu sun yritystä arvostelemaan, koska ne on ollut itse siinä tilanteessa joskus silloin, kun ne on aloittanut. Niin se on ne, ketkä tuo tulee arvostelemaan, on niitä, ketkä itse uskalla tehdä asialle tai elämälle mitään. Ja ne haluaa, että sä oot niiden kanssa siellä, että sä et menesty. Ja niin kuin maailma on epäreilu ja tulee aina olemaan, aina tulee jotain negatiivisia kommentteja tai arvostelua. Mutta niin se tulee aina olemaan. Mutta muista, että se on sun elämä ja sä päätät itse, mitä sä sillä teet. Ja jos et sä koskaan aloita tai yritä, niin sä et voi saavuttaa mitään. Tää oli semmonen, mitä mä olisin halunnut sanoa itselleni jo silloin 6 vuotta sitten, että älä pelkää, että maailma on epäreilu ja aina on ja tulee olemaan. Että anna mennä vaan. Koska nyt kun mä katson taaksepäin, niin mä oon niin iloinen, että mä aloitin kuvaamaan ja tekemään näitä videoita. Kiitos siis teille kaikille, ketä siellä on ja jaksatte näitä katsoa.